Terve, terve ja tervetuloa seuraamaan Korreen uutta Adventure Quest Worlds-videota. Videon aiheena on tällä kertaa, no okei, ei mitään ihmeellistä, tämä on tämmönen päivitysvideo, vaan tässä esittelen siis mitä nyt tässä tuli just äsken viime yönä päivityksiä tähän. Elikkä uusia release- ja vapautuksia, jännä juttu. Mielenkiintoinen englanti. Ensinnäkin Tower of Doom tuli ja sitten tuli tuo... No... Tää menu muuttui vähän. Sitten tuli Wolfhound Warrior, te voitte käydä katsomassa itse sen tuolta Upgrade-sivulta sitten, ja Design Notesista lukee vähän lisää. Sinne Design Notesiin pääsee siis Upgrade-sivun kauttakin. Eli tosiaankin ne, ketkä eivät halua ostaa ACT tai Memberia, niin voivat maksaa $60 kaikista kolmesta setistä, eli Wolfhoundista ja sitten kahdesta muusta tulevasta setistä $60, eli vähän yli 50 euroa, tai vai onko se vähän alle, jompikumpi. 50 euron paikkeilla kuitenkin, mielestäni se on jossain siinä 30-50 euroa, tai vähän yli. Kuitenkin, anyway, eli tosiaankin se on just tämä Special Gear Bus, ja kun ostatte sen kautta, niin saatte ne kolme settiä, ne kaksi settiä tulee sitten myöhemmin. Siitä tulee kaikki sinne, että, mutta jos haluatte ostaa ACDn kanssa ja Memberin kautta tämän ensimmäisen setin, niin voitte ostaa senkin sitten. Se on ihan päätettävissä. Jos teillä on tarpeeksi Memberia ja ACDa mielestäni, niin kannattaa ostaa mieluummin se $60 sitten. Ja sitten, mitä sitten tuli aivan, elikäs. No tää on valitettavasti Memberi petti. Tää on yhden prosentin drop chance. Tää menee rareksi mun mielestäni. Käsittääkseni menee Design Notesissa ainakin lukee niin, ja tämä todennäköisesti meneekin. Secret Rarity lukee, eli tämän saa Dark Makailta, kun tapaatte sen. Memberit voivat makea tappaa täällä paikassa. Näitä ja näitä Dark Makaita on kaksi täällä, ja sitten siellä Terrus, siis en muista mikä se on takaperi, mutta Miltonius Secret, niin siellä on vähän enemmän sitten Dark Makaita, mutta siellä tarvitaan sitten niitä esineitä, että pääsee pidemmälle siellä luolastossa, ettei vaan sinne ensimmäiseen huoneeseen, jossa on kaksi Dark Makaita myös. Mutta tosiaankin tämä petti on Memberi, että jos hankitte, niin muistakaa, että Memberi petti on. Ja sitten ajoin ne kävi kimppuun, muistiko ne on aggressiivisia. Ja sitten mitä on muuta tullut, niin ei oikeastaan mitään muuta näiden lisäksi, mitään ihmeellistä. Ja Tower of Doomista tosiaankin menen sinne. Tower of Doom. Tosiaankin, niin se on tämän näköinen paikka ja tää on tällainen. Itse olen tällä hetkellä floorissa 50 ensimmäisessä huoneessa käsittääkseni, eli 51. Ja nämä bossit todellakin, nämä hirviöt, tässä lukeekin se, suositellaan yli 40 levelisille, ja tässä suositellaan 65. Mutta kysymys kuuluu, että miten voin olla yli 65 levelinen, kun maksi on joku 60 käsittääkseni. Vieläkin pitäisi olla 60. Ei ole noussut käppi minun mielestäni. Mutta voisin tarkistaa tietysti, onko käppi noussut tässä heti. Mennään käymään Shadow Realm. No okei, ei käydä vielä, mutta kohta Shadow Realmissa. Ja siis, tässä on tehtäviä sitten nämä, tässä on kaikki bossit. Itse olen nämä kaikki vetänyt. Nämä, vielä nämä jäljellä. Ja tällä hetkellä tuossa floorissa, niin noin hirviöt on jotain. Niillä on vähän vajaa 20. 1000 healthia tuossa floorissa 50, 49, 40-49. Niillä on melkein 20 000 HP siinä, että kannattaa varautua. Ja sillä bossilla on sitten 170 000 HP abouttia rallaa ja tekee damagea semmoisen maksimissaan 1000, jostain 400 000 asti. Ja kuitenkin sitten on myös tämä questi, eli ei tätä, mutta Eternity Blade, ja tämän siis saa joltakin bossilta, tämän Eternity Bladein, kun sä saat tän esineen joltain bossilta, niin sit sä saat suorittaa tän questin ja sit saat Eternity Bladein. Ja se on sit siinä sit suoritettu se. Suosittelen ensimmäistä bossia, koska se on kaikista helpoin. Sitä isompi se, tai sitä pahempi se bossi on, niin sitä isommalla todennäköisyydellä sä voit saada tämän Eternity Bladein. Mutta kannattaa aloittaa sitä pieni HP, sitä ei koskaan tiedä, vaikka sen saa.
pienestä levelistä heti. Itse sain tuon tämän petin oikeastaan tuolta Dark Makata about 5 minuutissa tämän. Hakkasin vähän aikaa. Chuninin ja tämän Evolved, tai oikeastaan Chuninin kanssa hakkasin siellä ja sitten saisin apottia ralla 5 minuutissa. Mutta joo, nyt en mene tänne, tai no voisin oikeastaan mennä näyttämään tässä, minkä levelisiä ne on. Eli näissä on kaikki oma huoneensa. Ja tämähän on siis tämän näköinen. Eli nämä on varmaan epäkuolleita, en tiedä onko. Mutta jos nämä on epäkuolleita, niin kannattaa ehdottomasti ottaa semmoinen ase, mikä tekee epäkuolleisiin damakeenemään. Nämä välttämättä ei ole epäkuolleita. Katsokaa healthia, 19 tonnia. Aika paljon, 23 000. Ai ai ai. Ja siitä sen enempää sitten, ja julkar, ei julkari, tosiaankin, ja nyt ne pelaajat, ketkä olivat minun kanssani samassa guildissa, niin valitettavasti olen jättänyt minun oman guildini, eli Havoc Knightsin, sitä ei ole siis enää olemassa, guildina tietystikään, tavallaan se on, mutta ei guildina, jättänyt sen siis, ja mikä ihme klassi minulla nyt on käytössäni. En tiedä todellakaan. Väärät enhancementsitkin ja kaikki. Mulla on joku ihan väärä klassi. Ei se haittaa mitä hakata silti. Katsotaan selviänkö. Jos tulee XP:tä, niin sitten tää on noussut level cap. Jos ei tule XP:tä, niin ei ole noussut. Todennäköisesti ei ole noussut. Ja nyt tästä näettekin varmaan olen siis liittynyt Lykan Fang Guildiin, jolla on foorumit, kotisivut ja kaikki tällaista. Niin sinne vaan liittymään, jos joku haluaa tämmöiseen guildiin. Siellä on sitten nämä aikavyöhykkeet vähän erilaiset. Kaikki ei ole niinku onlineissa. Silloin kun joo, ei ole tullut noussut level cap. Siinä on aikavyöhykkeet vähän erilaiset sitten, että jotkut on vähän illemmalla paikalla, jotkut on yöllä ja jotkut on päivällä, mutta ne vaihtelee sitten. Eli sinne valittuma. Laitan sen linkin, foorumien linkin oikeastaan tuonne. Battalion foorumien ja sitten niiden omien foorumien linkin tuonne descriptionin ja sitten voitte käydä kokeilemassa liittyä, jos haluatte. Mutta minä sanon tässä vaiheessa, että minä en tätä guildia jätä. Eli turha yrittää taivutella, minä en lähde tästä guildista ikinä, koska täällä on ihan helvetin mukava porukka. Ja sellaista. Mutta joo. Ei tässä videossa varmaan sitten enempää ollut, että se oli sitten oikeastaan tämä video tässä. Mä jatkan Tower of Doomia ja teidänkin kannattaisi varmaan tehdä se. Kiitos kun katsoitte, se on... Morjes.